oon tässä koittanut vähän tätä vaihdekepisysteemiä suunnitella sillä, että se ei olisi jala edessä ja sitä olisi suhteellisen helppo käyttää ja sitten liikkuisi hienosti ja saisi vivustot ja aika paljon suunnittelemista. Mutta mä tein tämmöisen ratkaisun. Tässä on siis suora tanko, missä on kierteet päissä ja sitten mulla on tämmöiset vähän niin kuin unipalin tyyliset nivelet täällä molemmissa päissä, niin se liikkuu niin kuin hienosti noin, eli tänne tulee sitten tanko, ja sieltä tanko nivelellä sitten tänne vaihdesysteemille. Mutta tämä on nyt vähän niin kuin päätä, huomatkaa, kaikkea jämätavaraa. On muuten seinävä vahvuutta tai jotakin vanhaa vesiputkea, mutta tämä on nyt mulla vähän niinku aiheuttanut päävaivaa, että mihinkä asentoon mä tämän värkkään. Mä joudun ihan vitusti sitä siistimään joka tapauksessa, mutta kun mä nyt haluaisin ensinnäkin keksiä, että missä asennossa se on helppo käyttää tosiaan. Mä könyän tonne istumaan, niin katsotaan, että miltä se näyttää. Mä äsken istuin tuolla ja heppailin täällä. Mä oon varmaan housut palannut jostakin. Heppailin paikalleensa. Mutta mä nyt joudun sitten irrottamaan kumminkin tankit sun muut tuolta, että mä saan hitsattua nämä nivelet tänne ja siistittyä nuo. Mä siis tein vingulla koloukset noin runkoon ja heppasin sen siihen kiinni. Mutta nyt mä könyän tonne ylös ja katsotaan, että missä asennossa se nyt sitten on. No joo, elikkä tulee tuolta. Ei häiritse tuolla tuo. Mutta sitten, no totta kai se on aina vähän tiellä, kun täältä nousee pois. Mutta toisaalta sitten taas nyt kun se olisi tässä, niin se olisi helppo sillä periaatteessa. No mä en tiedä kuinka herkät vaihteistot on tuommoisessa näsärinkoneessa, mutta periaatteessa niin sitä pystyisi ihan tästä tai tuosta. Ja nyt se ei osu, täällä on aika hyvin tilaa. Ei osu kääntäessä rystyset siihen. Mun ensimmäisessä versiossa hakkas rystyset. Mä totesin, että ei saatana, se pitää olla alempana. Mutta niin ja meinaa siis lyhentää ton. Mutta siis ihan periaatteessa niin se voisi olla jossakin. Se on näin paljon liikevaraa eteenpäin. Eli se voisi olla periaatteessa tossa. Silloin sitä on helppo käyttää näin, tai sitten ihan vaan tulee olemaan niin, että ykkönen eteen, sitten taas ja kutonen. Toi voisi olla aika hyvä asento tossa. Voihan sitä sitten muokata joskus, jos tuntuu, että kun pääsee ajamaan, että se ei ole hyvä. Niin sitten tehdä jotain muokkauksia, mutta äkkiseltään vaikuttaa nyt, että se olisi niinku olipas muuten möreää, niin nyt mä vetäsin sinne tommosen tango, käänsin tuon nivelen tänne sisäpuolelle, niin sai paremman linja. Ja näyttäisi siltä, että tää heti ensimmäinen versio oli jo aika hyvä. Se tulee hyvää linjaa tuolta. Ja pikkusen on tuo vapaan löytäminen hankala. No niin. Mutta aika hyvältä vaikuttaa. Ja totta kai mulla on loppu lanka nyt sitten. Se on kestänyt toi lanka niin kauan kuin toi hitsi on mulla ollut. Eli siinä on ollut siis helvetin iso rulla. Se on kestänyt varmaan ehkä 6-7 vuotta. Mitähän se on kestänyt. Sillä on hitsattu yhdet kuplat ja angliat ja mitä lie. Ja nyt se sitten loppu. Kriittisellä hetkellä. Täällä on nyt kaikenlaisia nöölejä, kun mä joutun repimään sitä irti ja laittamaan uudestaan. Mutta tommonen liikevara. Mä luulen, että se on aika jees. Nyt kun tuo lanka loppui, niin mä ajattelin, että mä vielä vähän jotain värkkään, niin
Värkkäilin tuo alavesiletkun tonne nyt valmiiksi. Eli se tulee tuolta noin ja tosta. Tossa on tommonen 90. Tulee tuolta välistä ja jostakin tosta ja tonne. Noin. Alavesiletku ja ylävesiletku. Pitää varmaan suunnitella sitten, kun saa noin muut kamppeet tuohon kiinni, mutta se tulee suurin piirtein tosta niin jyrkästi kuin mahdollista, kun tää on vähän hullusti, kun se on tietysti, kuvasin taas viisattu. Vähän hullusti, kun se on ylöspäin. Sitten tietysti voinut käydä teetättämästä niin, että siinä olisi ollut kurvi, mutta se nyt toimii ihan näinkin varmasti. Tulee tosta jotenkin tällain ja penki selkänään takaa. Pistetään se tonne kiinni. Tuolta johonkin tähän tulee sitten toi täyttökorkki tänne. Että se olisi niinku ylimmällä kohtaa. Siitä linja tuonne. Eiköhän se sillai varmaan toimi. Ehkä. Tolle kun nyt saa tonne ihan hyvin istumaan. Jotenkin sillai. Ja sitten tehdä kiinnikkeet tuolle syylärille, että se olisi jossakin tuolla. Mahtuu näppärästi olemaan tuossa välissä. Jotenkin tollain. No niin, kävin hakemassa aamulla uuden kerran lankaa, tommosen 5 kilo tosta IKHlta ja sitten otin samalla kaasusuuttimenkin. En tiedä missähän se oli vanha mulla. Se oli varmaan täällä taskussa. Se oli vähän päässyt jo ehtoo puolelle, niin muistinpahan nyt senkin sitten samalla. Tossa. Niin tää on myös sellainen, mitä ei niinku ikinä muista. Mutta nyt kun piti sitä lankaa, niin tuli mieleen sitten tämäkin nyt samalla. Vaihdetaan sekin sitten. Niin päästään vähän tikkailemaan taas. Vaihdekeppi olisi niinku tehty. Mä tein siitä vähän tämmösen katsojaystävällisemmän ja hioin sitä pikkusen. Mä ajattelin, että mä heitän siihen vähän maalia. Pikkusen pohjamaalia ja punaisen maalin siihen heitän. Mulla nyt ei kyllä tommosta punasta ole, mitä toi Pirellin runko on, mutta ei sillä nyt ole mitään merkitystä. Mä heitän siihen jonkun punaisen maalin ja vähän lakkaa, niin se ei niin herkästi kulu puhki. Mutta yksi osa olisi niinku valmiin. Tässä varmaan tai vaihdekepin noi kiinnikkeet tuohon runkoon pitää hitsata seuraavaksi. Elikkä siis tankki pitää ottaa ensin irti. Ja sitten siihen moottorin etukannakkeeseen pitää tehdä se kiristyslevy sinne pohjaan. Niin ne on nyt tämä illan jutut ainakin näin alkuun. Nuo on nyt tääkästy jollain lailla kiinni tuohon. Ja mä heitin siihen vähän pohjamaalia. Saa heittää siihen vähän sitä punasta sitten päälle. Se pääsee kasaamaan ne. Vaihdekeppi roikkuu tuolla. Siihen jo vähän heitinkin maalia. Sitten myös samalla sitten kun mä putsasin eilen tuo syyläri, niin siinä on tommonen ritilä. Mä ajattelin, että mä heitän siihenkin punaiset maalit nyt. Heitin siihen muovipohjustusaineet ja vähän pohjamaalia. Tää on tämmöstä pikkuhifistelyä, mutta teki vaan mieli vetää tuokin punaiseksi, kun se oli musta tuo ritilä. Niin ei voi sopia ihan hyvin tuo. Katsotaan, minkälainen tulee. Tossa on tosiaan keppi. Heittää siihen heti muutama kerros maalia ja vähän lakkaa päälle, niin eikö se nyt kestä siinä sitten. Tehän on saakeli vie. Todella hyvä tää sävy. Joku Alavan paukkupullo ostin vaan. Mikäs siinä? Aina parempi näin. Siinä on nyt nuo moottorin korvakot. Tuossa on ketju ohjurirullalle teline. Se pysyy kyllä siinä, kun se hitsaa tuolta ympärinsä. Ja
on niinku takakannake. Nää pitää nyt takakannakkeen alapala. Ja sitten etukannake. Niistä vois vähän lyhentää noita päitä. En tiedä, tarviiko niihin edes mitään lappua. No ehkä mä nyt joku laput laitan siihen. Ehkä se vähän tukevoittaa sitä. Mutta ne pitäisi nyt tosiaan hitsailla läpeensä ja siistiä kokonaisuudessaan. Ja vetää maalit päälle ja sittenhän se saakin jo lyödä kiinni sen moottori ja ruveta suunnittelemaan pakoputkia sun muuta. No alkaisi olla ensimmäinen jollain lailla räkästynä. Muuta kuin jäähtymään ja seuraava. No nyt siinä alkaisi olla nuo kannakkeet. Mä sinne räkäsin väliin vielä tollasen huonekaluputken pätkä. Ja se aika hienosti menee linjassa. Nuo mun pitää vielä, mulla ei ollut sopivan kokoisia 10 pultteja noihin. Tai siis kokoisia joo, mutta ei ollut sopivan pituisia, niin mulla on nytkin tää sovituksessa joku ihan harakirit. Mutta noihin vielä nuo 10 pultit. Ja tuon voisi periaatteessa, mä vähän teräsharjalla pyyhkäsen sitä ja vedän siihen vähän jotain maalia päälle, niin saisi nakata sen sitten. Se on jykevä. Mutta tosiaan ketjujen kiristyskin onnistuu. Täällä oli tuplamutterit. Mä pikkusen tuossa Aakalan kotisorvissa pyöräytin niitä, niin ne mahtuu olemaan tuolla. Ja täppäsin mutterin tonne päähän. Niin sitä saa sieltä räikällä kiristettyä sitten tuolta. Ja se liikkuu sitten tuo pukki tossa. Tulee aika hyvä, mä sanoisin. Semmonen kötöstys siitä nyt tuli sitten. Mä sinne värkkäsin sitten nuo pultikin. Niin sai kasattua. Vähän putsailla ja heittää siihen pikkusen jotakin maalia päälle. Saa sitten nakata moottorin paikalleensa ja jatkaa suunnitelmia siitä eteenpäin. Mä nyt pikkusen räkäsin siihen pohjamaalia päälle, niin kai mä vedän sen tuolla punaisella, millä mä vedin ton ritilän ja ton vaihdekepinkin. Niin vedetään nyt sillä samalla värillä sitten. Sitten huomisen agenda olisi varmaan se Kytkin kahvan rakennus. Mä oon Googlesta suoraan kopioinut idean ja aion sen toteuttaa. Katsotaan minkälainen siitä tulee, mutta tosiaan ratin taakse Kytkin kahva on tarkoitus tehdä. Ja se olisi niinku huomisen juttu. Palataan huomenna sitten asiaan. Mä nyt vielä räkäsen tänään tuohon vähän punaista maalia päälle. Ja katsotaan sitten miltä se näyttää. Tämän päivän agenda mulla on rakentaa Kytkin kahva. Elikkä mulla on siis selkeä suunnitelma, tää voi nyt vähän näyttää oudolta tässä. Mutta mulla on tämmönen ploutu täällä, minkä mä oon leikannut. Se tulee siis niinku tänne taakse. Elikkä niinku tällä tapaa. Mäpäs vaihdan kättä nyt. Elikkä tällä tapaa tulee tänne ratin taakse, jolloin täällä nyt tulee tämmönen ylimääräinen lirpake. Ja sitten mä saan tästä tehtyä tangon alaspäin, johon tulee päähän latta ja tästä sen latan yläpuolelta tulee sitten Kytkin kahva. Lattaan tulee sitten kierteytys tolle vaijerille. Nyt vähän näköjään hankala selittää, mutta siis ehkä parempi, että mä teen sen ja näytän sitten, jos tää onnistuu. Mutta
Mä oon vähän niinku kopioinut netistä kuvista ajatuksen ja nyt mä yritän toteuttaa sitä epätoivoisesti. Katsotaan mitä tästä nyt tulee, mutta kohtahan se nähdään. Joo, nyt mä oon kiivennyt taas tänne hyttiin niin sanotusti. Tommonen olisi niinku ajatus. Mä ihan omin pikkukätösin. Vähän harmittaa, että se nyt ei ole ihan symmetrinen, mutta ehkä se... No ei se saakaan olla ihan. Menee ratin kanssa paremmin. Mutta tuolta. Tämmönen ajatus on mulla tässä. Katsotaan, tuleeko siitä mitään. Mutta mä uskoisin, että tää voi jopa toimia. Tulee suurin piirtein niin kuin sitten johonkin tähän kohtaan tulisi niin kuin vaijerille paikka. Se on kumminkin, se saa olla jopa aika kaukana. Kumminkin siihen ylettyy ihan hyvin, niin mä uskon, että siihen saadaan se liikevara kyllä niin kuin pitääkin. Pitää katkaista seuraavaksi tuosta ja vetää siihen sitten latta, tarpeeksi vahva latta, mihinkä saa sitten tehtyä jengat sille vaijerinipalle. Eli tämmöiselle sitten jenka sinne johonkin tänne näin lattaan. Tollain. Samalla myös varmaan laittaa tänne semmonen toinen ruuvi, mistä saa säädettyä sitten tämä etäisyyden, että kuinka kaukana se on niin kuin vapaana. Mutta tää nyt vaikuttaisi aika hyvältä ratkaisulta. Tää on vähän samantyylinen kuin mitä niissä oikeasti on. Niin kuin oikeissakin vehkeissä. No nyt mulla on tossa kahva. Onpa hankala näyttää. Tällainen. Tuohon tulee sitten se vaijeri, tähän lattaan tulee se vaijerikiinnike ja tänne tulee sitten reikä. Mä ajattelin, että mä teen tuohon muutamaan kohtaan reijät ja samoin tänne ja kierteet, niin pystyy sitten, ei tarvitse purkaa sitä tuolta paikaltaan, jos toteaa, että tämä kohta ei ole hyvä, niin pystyy siirtämään se sitten eri kohtaan. Tommonen. Ei nyt mitenkään ihmeellinen laitos, mutta mä uskon, että tää on ihan toimiva. No nyt siinä olisi valmis tuote. Tää on nyt vaijerille tuloreikiä ja sitten muutamaan kohtaan kierteillä. Kosin kierteet noissa ja siihen saa sitten se vaijeri nipan kiinni. Ehkä mä sitä vähän nyt putsailen ja vedän siihenkin maalit päälle. No joo, nyt olisi kytkinkahva kasassa. Se on kuivunut tuossa yön. Siitä tuli nyt tällainen tyylikäs punamusta. Ja tästä nyt ehkä vähän helpommin selkeytyy se ajatus, että miten se toimii. Tai mikä se on se rakenne siinä. Mutta nyt mulla olisi tämän päivän agendana varmaankin se, että mä rupean pikkuhiljaa sitten vähän kasailemaan sitä. Sais moottorin siihen paikalleensa pikkuhiljaa. Katsotaan, tuleeko tästä toimiva systeemi vai joudutaanko sitä vielä jotenkin muuttamaan. Mä uskoisin kyllä, että tässä liikeradat riittää ja tästä tulee ihan hyvä. Mutta ei nyt voi varmaksi sanoa. Katsotaan kuinka käy. Väsäsin tuohon magneton koppaankin uuden tiivisteen, kun vanha oli kuollut, enkä tietenkään malttanut ostaa uutta tämmöiseen. Niin, sekin on nyt sitten siinä. Saisi lyödä läjää. Ja sitten oikeastaan voitaisiin laittaa moottorin kannake paikalleen tai tuo pukki paikalleen ja nostaa tuo moottori siihen. Siihen saisi sitten suunnitella vesilinjat ja pakoputken ja sen sellaista. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Me ollaan saatu sinne kaasuttimet paikalle. Me ollaan saatu sinne paljon muutakin. Mutta nyt ne syyllärin kiinnikkeet. Niin nyt on niinku pakko onnistua. Täällä alkaa olla niin paljon vittuilevaa yleisöä ympärillä, että jos ei tällä porukalla niinku rupea onnistumaan. Juho antaa vinkit. Roni pitää tangoista kiinni. Ja Ali kertoo mulle, että mitä työkaluja on missäkin. Niin, elikkä kohta se on nipussa. No joo, me ollaan tässä insinöörismiehisi Juson kanssa katteltu yläkiinnike tälle syylärille. Se tulee nyt tuolta taka-akseli laakerilta. Se pysyy hienosti siinä. Sitten mä vähän kattelin tosta paikkaa tolle nestekorkille. Se on niinku ylimmällä kohtaa. Saadaan sieltä turhat ilmat pois. Mä seuraavaksi puran tuon pois tosta. Hitsailen sen vielä kunnolla. Heitän vähän maalia siihen. Lyhennän ton tapin tosta vittuu. Ja alakiinnike tuli nyt tuollainen tosiaan. Se on ihan jees noin. Ja tosiaan on kaasuttimet paikallaan sun muuta tai kaasutin ja sitten polttoainelinjat menee, pumppu istahti nyt tuonne. Ja no, mulla nyt ei vielä ole tietoa, että toimiiko se tolla lailla, mutta oletettavasti toimii. Mitä sanoo insinöörismies? Hyvä on. Hyvä on. Miten Sali? Siinä on vähän hinkkoomista vielä kesäksi. Ei vaan. Mä oon tässä tällä viikolla hinkannut tän takakyliin. Mä oon jotain saanut kumminkin tehtyä siihenkin. Että ei oo ihan turhaa oltu tallissa. Joo, seuraavaksi mä otan tuon raudan pois tosta. Hitsailen sen kunnolla. Sitten me laitetaan penkki kunnolla kiinni. Ja sitten tuo rauta takaisin tonne
syyläri paikalleen ja sitten sinne voisi laittaa oikeastaan nesteet. Tai no niin, no tietysti pitää vielä toi mutka tosta tonne ja sitten putki tästä tonne. Alaputki on siellä jo hollilla. Nyt meillä on tukiraudat rakennettuna. Alavesiletku on siellä jo paikallaan. Me tehtiin tämmönen hieno rauta. Ja Juhon kanssa väännetään tässä justiin nestelinjoja. Joo, joku tommonen. Ja siihen voi laittaa 6 pulttia. Semmonen mulla oli suunnitelma. Mulla oli kato se 6 pultti jo valmiina jossakin. Tosta tulee ylälinja tonne. Ja sitten tosta ja sitten tohon 90 kurvi ja sitten tuolta tonne penkin takaa. Se on aika hyvä. Tai tosi hyvä. Katsotaan kun saadaan ruveta kaatamaan nesteitä. Mikä sulla on hukas? 6 pultti. Mut sulla on 8 pultti täällä. Oh. Tossa on satana toi mutterihylly noiden tissien alla. Tissiä. Mitenköhän tää nyt? Mitenkä tässä käy? Rikkasen. Ei vitut laitetaan. Oikein. Yläpuolelta kiristä. Kato, siinä on vähän sauma vähän kangottaa vastaan, niin yläpuolelta kiristät se. Saatiin sen tollain vähän niinku ylöspäin. Kattokaa kun insinööri tekee töitä. Ihan oikeita töitä. On kyllä jännä nähdä. Ai että. Kaunista. Nehän vaatii vielä sulta lisää YouTube-kontaktia ensimmäiseksi, kun sillä on oikeata töitä. Meinaanko? Jotenkin se Pemari-hinkkaus. Siinähän tää menee. Tää on sitä elämää. Mut joo, me tehdään ne nestelinjat nyt loppuun ja hypätään sitten siitä taas seuraavaan. Tossa. Lemmari. Täällä on lemmareita. Jossakin. Mulla on tämmönen keräilyerä täällä, kaikkia erilaisia lemmareita, niin ota kaikkein pieniä Ei, mutta hetkinen, tuo on näkyvä paikka, niin ei oo väliä. Ole hyvä. No joo, Juho, miltäs meillä näyttää? No, vitun kireä. Vitun kireältä. Nyt käydään vähän läpi, että on kaikki lemmarit kiinni ja meillä olisi niinku nestelinjat tehty. Voitaisiin ruveta kaatamaan sinne vähän häppää. Jos meillä on. Tonne pitäisi tehdä sitten vielä, onko se nyt sitten paisuntasäiliö? Imee tarvittaessa ja puhaltaa, jos on liikaa. No joku yrväke laittanut näin. Onko joku yrväke laittanut väärinpäin? En muista kiristää. No mutta ne on kiristetty jo. No joo. Me ruvetaan kippaamaan sinne nesteitä ja katsotaan, että mistä se tulee pihalle. Varmaan tuo pitäisi laittaa kiinni. I think so. Mitä luulet? Laitetaan se kiinni. Asti paska. Jätetään sitten irti. Kaikki näkee nyt sitten, että sä oot jättänyt se auki. Koko muoja. Kattokaa, ootteko koskaan nähnyt asetehtaa insinööriä ruuvaamassa vesilinjaa? Nyt ootte. Mä katkaisen tän ennen kuin kukaan hämmästyy liikaa. Mitä sä naureskelet siellä? Hinkkaa nyt vaan. Mulla on tämmönen epämääräinen pönttö. Mä mietin eilen kyllä, että onko tää tuulilasinpesunestettä vai jäähdytinnestettä, mutta
Siinä ei ole mitään omenan tuoksua. Juotavaa. On makiaa. Se on glykoolia. Hyvää vuosikertaa. On hyvää vuosikertaa. Se on glykoolia. Ja nythän me ruvetaan sitten kippaamaan sitä tänne. Katsotaan mistä rupeaa tiihkumaan. Kohina kuuluu ainakin. Sitten johonkin menee. Oho. Olisi vähän yski. Vähän huonosti imee. Mä uskon, että sinne pitäisi mennä enemmän. Yritänpä nyt puristella tämmösiä letkuja. Kato. Nämäkin kuplaa tulee. Mitä jos mä laitan vaihteen päälle ja pyöritän niin kuin se vesipumppu pyörisi sellainen? Häh? Niin. Sinähän sä oot rakentanut. No mulla on vittu tulppa paikalla, niin eihän tää nyt jumalalla pyörikkääsi. Mulla ei oo teikallia tähän nyt sitten niinku... Onpas. On. Otetaan kuulkaa tulppa pois. Ja saa vähän pyöritetty. Se nyt kyllä ilma tulisi varmaan parin kaljan aikana pois muutenkin, mutta... Ei vaan termostaatti aueta muuten vielä tänne. Ainakin siellä on nyt vähän nestettä. Tosi vähän. No joo, nyt meillä on täällä tää meidän mahtava huikea johtosarja paikallaan. Siellä on apuvirtakaapelit. Täällä on namiskat. Kaikki on kytketty pakoukosäätimet ja CD-boksit ja muut. Kokeillaan pistää vähän virtaa sinne. Meillä on täällä yksi tämmönen akku. Ennen kanssa salamaahiski. Pakoukon säädi heräs. Pakoukon säädin tekee jotain. Ei mitään, laitetaan kaasari ja luisti paikalleen ja otetaan joku kannu, mistä saadaan vähän bensiiniä. Kokeillaan, että lähteekö se käyntiin. No niin. Eli virrat päälle. Palapunainen valo. Sitten sitä ryyppi. Se käy. Sitten seuraavaksi tehdään pakoputki.
No joo, mä oon nyt silipunnut näsärin putken ja kotarin putken. Ja mulla on nyt täällä tämmönen näsärin putki ja tässä tämmönen kotarin putki. Ja tää tulee niinku jotenkin täältä. Tällainen. Aika nätisti. Istuu siihen. Miten se pullukka on itsensä tunkenut sen takapenkille? Katso mitä löytyy. No, onko mitään aarteita löytynyt? Vaikka mitä. Minkälaisia? Haluan tietää. Mikä se oli? Stiletti. Mattopukka. Noniin. No joo. Siinä onneksi tyhjäkäynniltä yhtäkkiä sammahti. Aikamoinen mekaaninen ääni ja sitten sammuminen. Kokeilin, että mitä vittua, että moottori pyörii kyllä. Saatana, lähtiköhän magneetto irti? No lähti. Mä kyllä mielestäni sen kiristin ja mä eilen vielä mietin, että onkohan mä kiristänyt sen, kun mä laitan tuota koppaa kiinni. No en näköjään ollut. Mulla on magneeton kiila 2 osassa. Nyt täytyy sanoa, että oli sen verran hyvä tuuri, että pelkästään kiila on 2 palassa. Ja mitään muuta vaurioa ei tullut. Että selvittiin säikähdyksellä. Mutta tosiaan pitää oikeasti laittaa kiinni ja laittaa lukkoliima sinne. Nyt tarvitaan uusi kiila. Taitaa olla semmonen juttu, että lähdetään pojat saunaan. Se on juurikin näin. No joo, eilisen virheet on korjattu. Sinne on hommattu uusi kiila magneetolle. Se on kasattu taas uudestaan. Nyt siellä on niinku vermeet sillai paikallaan. Putken sain siihen suurin piirtein niinku heftattua siihen hollilleen. Siellä on nyt kotari ja kaikki muu, mutta tommonen pätkä on niinku näsäriä siinä. Ja penkit laitoin nyt kunnolla kiinni, tein sinne tommoset perseelle sopivat pultit. Ja siellä on tommoset kumityynyt välissä. Polttoainelinjat menee tuolta niin, ettei ne pääse osumaan mihinkään. Niiden nippusiteillä kiinni. Startin piuhat verin tämmöiseen sukkaan, että ne ei pääse hankaamaan. Ja tähän muutama on tehnyt. Mä oikeastaan mitään muuta varmaan ole sitten tehnytkään. Tuohon mä kävin hakemassa nyt noin uppokantaruuvit tuohon rattiin, kun mulla ei ollut tarpeeksi pitkiä ruuveja, kun siellä kuuluu olla nämä tämmöiset laatat täällä alla. Niin ne pitäisi vielä vaihtaa ja sitten suunnitella tuo kytkinvajerihomma ja sen linja, että mistä se menee suurin piirtein. Kaasarille pitäisi tehdä sille isommalle kaasarille tuo imukaula. En ole nyt vielä sitä jaksanut. Se toimii varmasti tollakin. Vähän pitää katsoa, että se ei pääse oikein laihalle. Mutta ei se nyt siltä vaikuttanut ainakaan tyhjäkäynnillä. Mulla olisi tuolla tuo vähän isompi. Mulla olisi täällä tämä. Mutta kun tässä on sitten taas se juttu, että se on kurkku on tässä samankokoinen ulkohalkasijalta kuin mitä tässä imukaulassa on ulkohalkasia, niin se ei oikein istu siihen, että se pitäisi tehdä itse imukaula siihen. Olisi vähän ehkä parempi tälle isolle sylinterille. Mutta sen nyt kerkiää. Nyt se on sillain niinku periaatteessa toimintakuntoinen. Itse asiassa se on, laittaisi tuon kytkinvajerin, niin se olisi niinku periaatteessa ajokuntoinen nyt, kun laittaa johtosarjan paikalleen. Pitäisi suunnitella noiden nappien paikat ja sitten tuo, että mihinkä nämä kaikki boksit tulee. Tai siis nehän tulee jotenkin tänne penkin taakse luultavasti. Mutta että miten mä laitan ne sinne kiinni, niin katsotaan sitä sitten, kun saan ne tuohon hollille.